Tervetuloa tänne Suomen joulupuukaupungin Heinolan valojen sytytykseen. Tämä on jo muodostunut perinteeksi. Noin 7 vuotta tällä tavalla olemme valoja sytytelleet. Mukava nähdä, että sieltä kaukaa tulee vielä lapsiakin mukaan tähän. Ja tämä tapahtuma etenee siten, että ensin tässä laulamme yhden laulun, jolla me ne valot sytytämme. Sen jälkeen kuljemme kulkueena torille, ensin puistokäytävää pitkin, ja sen jälkeen siellä torilla sytytetään valot. Me seisotaan tällä hetkellä aika vanhassa puistossa. Noin 125 vuotta sitten tätä puistoa alettiin rakentaa, 1892. Valitettavasti, kun se oli saatu valmiiksi noin 10 vuoden päästä, 1901, niin tuli tulva ja huuhteli sen pois. Ja 1903 istutettiin uudelleen puut, eli 14 vuotta ennen Suomen itsenäistymistä. Ja täältähän löytyy Suomen suurin puu, tsaaripoppeli, jonka ympärysmitta on yli 6 metriä. Se on tuossa etualalla. Ja sitten tämä meidän emokuusemme, johon valot sytytetään, se on Albertan valkokuusi, joka myöskin on Suomen korkein. Tällaista historiaa tähän aluksi. Meillä on täällä edessä esilaulajina ja tarinankertojina ensinnäkin Saska Helmikoski, Halmi Kallio, anteeksi, Tango Kuningas 2005. Kyllä. Ja sitten meillä on Eeva Rantala, joka kohta lukee legendan joulupuusta. Eeva on näyttelijä, laulaja, runon kirjoittaja ja mitä kaikkea sä oletkaan. Runotar. No niin, lähdetään tuosta legendasta joulupuusta. Se luetaan täällä joka kerta, nyt 7. kerran. Ole hyvä, Eeva. Jumala lähetti maailmaan 4 enkeliä. Heidän tehtävänään oli etsiä joulupuu. Ja enkelit lensivät läpi sinisen, tähtiä täynnä olevan avaruuden kohti pohjoista talven maata. Ne enkelit olivat nimeltänsä usko, toivo, rakkaus ja ilo. On löydettävä puu, jonka oksistossa on pyhä ristinmerkki, he sanoivat. Sen puun täytyy kukoistaa läpi vuoden, jotta ihmiset uskoisivat, että pimeys väistyy ja elämä voittaa. Sen täytyy tarjota suojaa linnuille, jotka ovat peloissaan ja palelevat. Ihmisille sen on oltava lohdutus ja ilo. Talven pimeydestä ei ollut helppo löytää sellaista puuta. Pihlaja oli pudottanut kukkansa. Linnut olivat syöneet sen marjat. Eikä koivussa ollut ainuttakaan lehteä. Haapa värisi alastomana metsän laidassa. Lopulta enkelit löysivät männyn. Se viheriöi, vaikka sen oksilla oli lunta. Mutta pyhää ristin merkkiä siinä ei ollut. Jäätyneen virran rannalla kasvoi 6 puu. Sen oksat erkanivat rungosta muodostaen pyhän ristin merkin. Keskellä talven pakkasiakin se oli väriltään syvän ja lämpimän vihreä. Pienet linnut etsivät turvaa sen suojista. Lumen peitossakin se seisoi pelkäämättä, iloisena, hiljaisen varmana. Se on 6, sanoivat enkelit. 6 on joulupuu. Ja enkelit koristelivat 6 oksat kynttilöin. Kiinnittivät sen latvaan tähden ja antoivat sille voiman vuodesta toiseen
ilahduttaa ihmissydämiä. Kiitoksia, Eeva. Seuraavaksi me laulamme yhdessä tässä Oi kuusi puu, ja sen aikana toivomme, että Markku Lukkarinen saisi tänne valot sytytettyä. Ja unohtui tuossa alussa kertoa, että tämän tapahtuman hän järjestää Heinolan kaupunkisydän ry, ja täällä on mukana myös Irja Mällönen-Valkeinen. Sitten matkalla tuonne torille lauletaan siinä kulkuessa kaksi laulua, Tuikit tuikit tähtönen ja Petteri Punakuono. Uskoisin, että aika tuttuja kappaleita kaikille. Ja tuossa Irja Mällönen-Valkeinen kertoi, että torilla sitten vielä lauletaan yksi laulu, jolla sytytetään torin valot, ja siellä on tarjolla puuroa kaikille ja glögiä. Joo, kiitoksia. Eli aloitetaan laulamaan ja katsotaan, saadaanko valot syttymään. Oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Sä virhan noikset kesäisin, tuot lehväs talven tuistuihin. Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. On tervetullut tuntuas, kun annat meille lahjajas. Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehväs uskollisen. Niin, kiitoksia. Niinhän ne valot syttyivät. Ja mennään sitten kulkuena torille tuota puistokäytävää pitkin. Tähtönen, iltaisin sua katseleen. Loistatko, katso alas maailmaa. Petteri Punakuono oli poro nimeltään, ollut ei loiste huono, Petteri menenämpään. Loistetaan taas yli koko maailman, käy tieto verraton. Jo syntyi poikytäntin, ne siitä rauhan saa. Taas loiste joulutähtösen, rauhan maailmaa. Ja nyt toivon, että me saamme myös tähän keskustaan ja torille valot syttymään. Ja pyytäisinkin meidän illan esiintyjää Saskaa tulemaan tänne aloittamaan laulun Nyt syttyy valot. Oletteko te valmiita laulamaan kaikki mukana? On se vaan hyvä, että meillä on jouluaika, niin saadaan kerran vuodessa kasaantua tai kerääntyä yhdessä laulamaan. Nyt syttyy valot tuhannet, siitä lähettäisiin. Nyt syttyy valot tuhannet, tänne Pohjolaan.
tähteeset jo luovat loistettaan. Taas yli koko maailman käy tieto verraton. Jo syntyi poika Jumalan, jo Kristus tullut on. Oi Betlehemin tähtönen, luo valos päälle maan. Tuo joulurauha suloinen, myös maajan matalaan. Nyt avaa ovet sydänten, ne siitä rauhan saa. Kas loiste joulutähtösen, tuo rauhan maailmaan. Apoli voi täältä itselle. Joo. Kiitos oikein paljon tästä. Me saimme nämä torin ympäryspuihin valot, mutta me odotamme hetken, jos me saamme myös nämä pienet kuuset. Hyvä! Saimmehan me valoja tänne myös tänne pieniin uusiin joulupuihin. Perinteikäs joululaulu nimeltään En etsi valtaa loistoa. En etsi valtaan loistoa, en kaipaa kultaakaan. Mä pyydän taivaan valoa ja rauhaa päälle maan. Se joulu Suomi onnen ja mielet nostaa Luojan luo. Ei valtaa eikä kultaakaan, vaan rauhaa päälle maan. Suo mulle maa ja rauhaisa, ja lasten joulupuu. Jumalan sanan valoa, jos sieluin kirkastuu. Tuo kotiin, jos pienenkin, nyt joulujuhlaa suloisin. Jumalan sanan valoa ja mieltä jaloa. Suo köyhän niin kuin rikkaan, saa joulu ihanaan. Viimeyteen maailman luot taivaan valoa. Sua halajan, sua odotan, sä Herraman ja taivaan. Nyt köyhän niin kuin rikkaan, luo suloinen joulusto. Mukanakin saa muuten laulaa. Vaikka nyt on vielä marraskuun, niin se tulee se joulukuun ensimmäinen sieltä vaan puolet nopeammin, kun laulatte mukana. Jouluyö, juhlayö.
sitähän me aletaan tästä päivästä odottelemaan. Kiitoksia. Tässä on ihan rohkeasti, niin tekin kuullaan tänne sitten teidän lailla.